Sunnuntai tulilla. Noin 9 tuntia on aikaa, kun laitoin pinaattisen karjalanpaistin tänne haudutuspataan. Ja maistellaanpa nyt sitten tässä kohti. Katsotaan ensin tuosta. Kaikki on pehmeitä. On. On. Lihoja ja kaikki. Ja pinaatti. Nimenomaan tätä. Tämän näköistä. Kyllä kypsältä näyttää. Tosi mehevältä. Maistellaanpa tässä. Tätä vähän epäilin itsekin, että olikohan tässä väärä lantuksi mainittu juurekas, niin olikohan se joku muu sitten. Se oli kaikista sitkain. Tuossa vähän seurasin, että mikä pehmenee. Pehmenee keitettäessä ensin, niin muut oli kyllä jo tuossa 6 tunnin kohdalla valmiita, mutta tämä valkoinen mikä oli, niin tämä oli ihan kova. Kyllä nyt on. Ai ai, että on hyvä. Sipulia on to. Kyllä. Naurista. Aivan ihana ja liha on suussa sulavaa. Siellä on sellainen pinaatin maku taustalla. Aivan ihana erilainen entiseen verrattuna. Sitä justiin sä ajattelin, että miten se sieltä tulee, mutta kyllä tulee tosi mahtavasti. Tämä onnistui taas ihan 10 edestä. Ei voi muuta kuin suositella. Tehkää. Vie kielen mennessään syödessä.